Tosi hyvä pizza oli. Myönnän. Niin, tää on se. Puja Timpan pikku YouTube-homma. Tykkää. No niin, ja filmi käy. Terve. Mä oon Timppa. Toinen tän YouTube-kanavan omistajista. Ja no, mitä tässä nyt esittelyä kaipaa. Ja perusmies olen, en mikään transfoobikko. No, täällä ollaan teininkaan pukkarissa. Täällä teini. On kova pukkari toi. Tuleva aarre, puhutaan kaupungeilla. Musta tulee vielä aarre. Hei, no jatketaan aarreille. Aarre, lähetäpä tämmöstä introklippiä YouTubeen.